No niin. Tässä on sitten meidän joulupöytää. Meillä on tämmöiset perinteiset kattaukset niin kuin yleensä, eli kinkut, lohet, punajuuri, kokonaista leikattu. Sitten on tietenkin rosollisysteemi, kaupansaarioiset. Hillosipuleita, silliä ja rehusysteemi juttu. Ja tuolla on meidän friends. Ja joo, sitten on aina jälkeen leipää, jos haluaa. Herneitä, se on muuten semmoisesta, se on semmoinen niinku, ollut semmoinen säilykepurkki, missä on ollut herneitä. Niin testataan nyt semmoinen, ei ole niinku pakasteista. Sitten täällä on Martin tekemät, siinä on porkkanalaatikko, lanttu ja sitten on kaupan saarioisen niin toi perunalaatikko. Ja tässä on meidän kinkusta, mitä nyt on jäljellä. Sitä on aika paljon jäljellä. Mä luulin, että tämä oli 6,5 kilonen. Mutta kyllähän tässä nyt on. Mä luulin, että tämä oli ihan loppu. Mutta onhan sitä nyt ihan hirveästi tuolla vielä niin kuin näkyy. Ja sitten tuossa mä leikkasin siitä aika ison palan jo. Tuohon noin. Ja graavisuolattu, tai siis graavilohi on siellä. Se on tehty vaan merisuolaan. Siihen ei laitettu edes niinku yhtään mitään muuta. Siinä on vaan merisuolaa ja tilliä. Se on hyvin kalanmakuista, mistä mä tykkään. Joo, ja toivottavasti muutkin. Sitten, oikeastaan siinä nyt olikin perunaa siellä. Sitten on joulukakku, mä olin tehnyt. Sitten on pipareita, Tia ja Jami tehnyt. Siellä on tommosia kivoja kuvioita, ne on tosi kivoja. Mä heti varasin, kun mä tiesin, että ne tekee, niin heti piti ottaa. Sitten on Anninan tekemiä joulutorttuja. Niitä on vielä jäljellä 2 kappaletta. Niitä meni eilen, kun ne toi, niin niitä meni sitten kahvitellessa ainakin 5. Joo. Olisiko nää nyt sitten siinä, mitä tää aina täytyy tämmönen vakioesittely tehdä? Eiköhän nää nyt oo siinä sitten. Me ruvetaan syömään ihan justiin 4:00. Ensiksi piti olla... Et ehkä 5:00, mutta 4 on ihan hyvä. Ja sitten täällä on tällainen joulumaisema. Hyvin. Tämmönen samankaltainen, mutta näitä aina vaihdellaan näitä paikkoja tietenkin. Tää hyvin, hyvin tämmönen kiva. Mä ainakin viihdyn. Tosi kiva. Ja sitten se joulumaailma jatkuu vielä tonnekin pitkälle. Mut joo. Semmonen. Meille. Ja nyt me ruvetaan herkuttelemaan sitten. Heippa hei. Hyvää joulua. Hillosipuli.